Tervehdys ystävät, tänään on sunnuntai, varsinainen eduskuntavaalien äänestyspäivä, nyt kaikki kipinkapin uurnille. Halusin vain muistuttaa, että tänään valitaan 200 uutta kansanedustajaa, jotka säätää meille Suomelle lakeja seuraavat neljä vuotta. Ja on aivan äärimmäisen tärkeää, että tästä seuraavasta eduskunnasta tulee niin talousoikeistolainen kuin mahdollista, jotta me saadaan tää Suomen suuta käännettyä tästä loputtoman velkaantumisen tieltä kestävälle ja hyvien uudistusten tielle. Joten ei tekosyitä, kipinkapin äänestään, kaverit mukaan, maalla lappuun tietenkin numero 78, suositukset löytyy tuosta alta. Ei mitään, palaamaan asialle, se on moro.